Voin mielellään. Kiitoksia, että sain tulla tässä mukaan tähän hankkeeseen. Eli olen Anssi Parviainen, Kainuun pelastusjohtaja, vastaan siitä Kainuun pelastustoimen johtamisesta niin Kainuun alueella. No, kyllä, ehdottomasti. Siis nykyaikainen tämmöinen verkostomainen toimintamalli, jossa eri viranomaiset ja eri toimijat vaihtaa tietoa, niin on oikeastaan se vastaus siihen, että ei tarvitse toimia yksin ja keksiä itse sitä pyörää, kun se on keksitty jossain toisessa paikassa ja myöskin hyödyntää olemassa olevia tietoja paremmin. Sitten jos tämmöinen tilanne sattuu, että se suuri metsäpalo uhkaa Kainuuta tai erityisesti tätä tehdään sen takia, että pystyttäisiin välttymään tätä tilannetta. No kyllä varmaankin, ja meillähän nämä metsäpalot Suomessa ei ole ehkä se niin iso vitsaus kuin tuolla Etelä-Euroopassa, jossa siellä on kuumempaa ja kuumempaa, eli sehän on jokavuotinen ongelma ja haaste siellä. Se on toki haaste meilläkin, eli alueellisessa riskiarviossa metsäpalo on myös meillä tunnistettu semmoiseksi riskiksi, joka sitoo paljon yhteiskunnan voimavaroja ja on todella ihan todennäköinen onnettomuustyyppi myöskin Kainuussa.